pelaa pystyy, Miho Kristoff ohjaa kiekon päätyyn, pitkää kiekkoa ei tule, sitten maalin eteen SaiPa poistaa ja merkkausvirhe, Kristoff pääsee kääntämään, mutta ei kuitenkaan pääse kääntämään kiekkoa, SaiPa maaliin heti toisella peliminuutilla, nyt on Kärpillä pidempi hyökkäys käynnissä, Niemelä sitten maalin kulmalle, loistava yritys, mutta ei pääse, Radek Koblicek naulaamaan, tyhjää SaiPa maalia tarjolla, Koblicek, nyt on Kärpillä ensimmäinen pyöritys käynnissä, kiekko viivaa, Kukkonen lähettää välittömästi maalille, Jimi Alonen pomppii hieman SaiPa pelaajan luistimista ja kiekko Kärppien alueelle. 2 minuuttia täyteen ensimmäistä erästä tässä oli.